To infinity and beyond. Buzz Lightyear moment. Asmongold. Joo, se on serverissä. Ei, se on. Ja Van Balla. Ja Instaferrybugi, okei. Okay. Starting strong. Saa tulla hakeen pukettiin. Spamnasin ihan sinne perälle vielä kaiken lisäksi. Jee niin, semmoset pikku lakipiikit taas sieltä. Pärjääkö? Joo. Se boardeja vai? Ota mistä vaan vielä muutama. Juu. Mä pääsen taas korjaan näitä ollenkaan, kun tulee päähän. Juu. Pelaaja. Korjaa sulle yhden tossa. Joo, kiitos. Van Ball. Ei oota pekki. Pekki tulla revaa. Pystynkö mä lähteen tästä irti? No. Joo, lähde. Ei tarvii. No. Tulee ylös. Täällä on Matte vittu. Matte tuli. Niinpä täällä on Matte. Joo, mä tuon. Ei me upota jo. Juu, ne seisoo kreitillä. Mate kuoli. Apuketta ei tarvii. Joo. Semmonen rotta. Siinähän heittiin 3 tuntia pelata ja sieltä tulee streams näin. Ylhäällä. Just. Kuole hei. Ne on kaikki tyylin täällä, mä kuulen. Tulee taas yksi alas. Jahtaa sua. Meni ylös. Mä korjaan. Yhdis 2. Hei nyt ihan oikeasti peli. Ei helvetti oo tosissaan. Kuolin. Ilmeisesti joku alhaalla. Siellä on vissiin useampi juumaan tuloskahan. Juutalla on 2 ei. Jukador, Veris Jukador. Siellä on pojat vihaisia. Vihaisia. Joo. Mistä ne on vihaisia? No, tää on nyt 3 stream snipe, niin voitko väittää, että joku huvikseen tätä tekee? Nää on samat äijät.
Jaa, sama porukka. Sama porukka. Kolmas snaippi viikon sisään. Kuka niillä nyt oli neljäntenä? Oliko tuo Kaffe tuo neljäs? Joku... Buzz Lightyear, eikö se oo Kaffe? En tiedä, mutta ei sillä kiinnosta. No ainakin siellä on se sama äijä, joka on ollut joka snaipissa mukana, herra Mate ainakin. Yllätyisikö? Mate on se, jolla on niinku mennyt tunteisiin. Jostain kumman syystä. Tulis nyt taas No mut hei. Minecraftia. Nyt ne sai meidät sit vihdoin upotettua, että Joo. olisiko ne nyt sit tyytyväisiä? Oisko ne tyytyväisiä? En mä tiedä, voi olla, että ollaan kaulaparta. Voi olla, että Mateelle ei mikään riitä enää. Se on kun kerran lapsen tunteita satutat, niin se ei koskaan unohdu. Ei siinä ollut tuossa Krevissä muuta kuin Mate. Oli se Ensin diskokaffakin. Disco-kaffe on. On, mulla onkin täällä. Joo, Disco-kaffe on, ja sitten Mate, ja sitten... Ei, mä luulin, että se oli se vitun Buzz Lightyear. Se oli se Buzz Lightyear. Eikö Disco-kaffe on ihan mainilla täällä? Eikö niin onkin, joo. Joo, sillä on näköjään... Joo. Niin se oli, joo, oli se. Niin mä vähän kanssa mietin. Mate ja Kaffehan ne oli. Mutta eikö se ole ihan mainilla tuo Kaffe tuossa? On. Buzz Lightyear 69. Disco-kaffe. Mut siis Kaffe ei ollut yhtä fiksu kuin nämä sen kaverit, koska sehän oli striimissä aiemmin ihan omalla Twitch-accountilla ja näin. Ei oli. Se on helppo se ainakin reporttaa. Mä tiedän näistä muista pitää katsoa, että onko nekin ollut maineilla. On se yllättävää, että heti kun hän saapuu striimiin, niin heti seuraavan 5 peliä sisään tulee. Ja siis eniten mua ehkä naurattaa se, että miten joka kerta on uusia äijä mukaan. Luulisin, että sehän on tää sama lapsukainenhan se on ollut nyt joka kerta, mutta miksi siellä on joka kerta eri crewia mukaan? Mä tiedän, mä voisin tässä kohtaa kyllä käydä syömässä jotakin. Yes. Vois sitten